miten hyvin oletkaan ohjaltavissa. Insider, peli 4-8 sisäpiiriläiselle, 9 vuodesta eteenpäin, yhden pelin kesto noin 15 minuuttia. Insiderissa pelaajien on etsittävä, kyllä ei kysymyksillä, oikea sana, mutta myös löydettävä keskuudessaan piileskelevä sisäpiiriläinen. Pelin alussa otetaan insider- ja johtajaroolikortit ja riittävästi agenttikortteja, jotta jokaiselle pelaajalle saadaan arvottua oma roolinsa. Johtaja paljastaa itsensä ja käskee muiden sulkea silmänsä, sekoittaa aihekortit ja katsoo pelikierroksen aiheen kortista. Tämän jälkeen johtajakin sulkee silmänsä ja sisäpiiriläinen saa katsoa kierroksen sanan. Sitten kaikki avaavat silmänsä ja peli alkaa. Johtaja kääntää tiimalasin ja agentit sekä sisäpiiriläinen saavat vapaasti esittää johtajalle kysymyksiä arvatakseen aiheen. Johtaja saa vastata kysymyksiin vain kyllä, ei tai en tiedä. Jos sanaa ei arvata ennen kuin aika loppuu, kaikki häviävät pelin. Muutoin tiimalasi käännetään ja pelaajilla on nyt aikaa keskustella siitä, oliko sanan oikein arvannut sisäpiiriläinen vai ei. Jos sisäpiiriläinen onnistuu äänestyksissä pysymään piilossa ja ohjaamaan epäilyt muihin pelaajiin, hän voittaa. Insider, pääsetkö toisten pään sisälle?